Moi! Skamia tulee nyt joka tuutista, jos ette vielä ole huomanneet. Ja meille Skamin faneille on nyt lisää herkkua luvassa, nimittäin Skamin 4. kausi alkaa ihan kohta. Ja sen kauden pääosassa on Saana. Oh, 4. kauden eka jakso löytyy Areenasta tänä lauantaina, eli 15.4. Sen jälkeen niitä jaksoja tulee sinne viikoittain, eli aina joka lauantai. Ja uuden kauden kunniaksi mä ajattelen kertoa teille mun 3 lempparihetkeä tai kohtausta näiltä aiemmilta Skamin kausilta. Jos et muuten vielä tajunnut, niin tää video sisältää erittäin paljon spoilereita, että jos Skami ei ole vielä tullut siikattuun, niin kannattaa ehdottomasti mennä Areenaan ja katsoa sieltä. Okei, no obviously tällä listalla on pakko olla Iisakin ja Evenin eka pusu siellä altaassa, koska seksuaalivähemmistöjen edustus TV-sarjossa on aina iso plussa, mutta sit vielä kun se on tehty tolleen ihanasti ja romanttisesti, ja voi vannoa teille, että jokainen Skamia katsonut ihminen on sen kohtauksen aikana ollut silleen. Ja sit tottakai, koska ensimmäinen pusukohtaus tarvii aina jonkun koomisen efektin sinne loppuun, niin paras oli se pikkutyttö, joka käveli siihen. Ekassa kaudessa Vildellä ja Viljamilla on jotain selkkausta, ja sit Viljan käyttäytyy tosi kusipäämaisesti. Ja sit Noora, my girl Noora, päättää puolustaa Vildeä ja sanoo Viljamille suorat sanat, haukkuen tulevaa poikaystävänsä muun muassa fucking kliseeksi. Alkoi sataa kaatamalla, jos te kuulette jotain ropinaa, niin on se sade. Ja mä en kauheasti pidä Viljamista tai sen ja Nooran suhteesta, eli mun mielestä tää kohtaus on paras kohtaus, mitä niiden kahden välillä on. Tää kohtaus on mun henkilökohtainen suosikki. Sen jälkeen kun Iisak on tullut kaapista, sillä on tämmönen pieni keskustelu hetki Eskilin kanssa, ja Iisaksiin sitten sanoo, että hän ei oo semmonen niin kuin kaikki muut homot, että hän ei oo naismainen eikä aio riehua missään gay prideissa. Ja sit Eskil pitää aivan loistavan pienen saarnan, kuinka Iisakilla tai yhtään kellään muullakaan ei oo oikeutta laittaa itteensä niin kuin gay pridein yläpuolelle, tai että se ei niin kuin oo mikään sellainen asia, mitä voi tolleen vähätellä, mitä Iisak teki. Ja vaikka Iisak on mun mielestä tosi ihana, niin sanot välillä aina vähän silleen, boy, why you say things like that? Joo, Eskil pistää faktat tiskiin, mut se oli mulle ainakin 3. kauden ja ehkä koko Skamin niinku paras hetki, koska tollaset LGBTQ-asiat on mulle henkilökohtaisesti tosi tärkeitä. Ja nyt tuolla puussa istuu 2 pulua ja ne muistuttaa mua ihan Evenistä ja Iisakista. Skam valtaa mun elämän. Kommentoi tonne alas, mitkä on sun lempparihetket tai kohtaukset, tai kuka on sun lempipari Skamista, tai odotatko innolla Saanan kautta. Muistakaa olla valppaina lauantaisin, kun uudet jaksot pamahtaa tonne meidän Yle Areena. Koitetaan pysyä Norjan julkaisuvauhdissa mukana. En tiedä onnistuuko se. Mut joo, pistäkää peukut ylös tänne videolle, jos tykkäätte Skamista tai mun naamasta. Muistakaa pistää Summerin kanava tilaukseen. Me nähdään ensi videossa. Moikka!